Tämänkertaisessa ohjelmassamme pureudutaan taksiautoiluun Suomessa sekä Taksiliiton tekemään toimintaan. Kysymyksiin on vastaamassa Suomen Taksiliiton hallintopäällikkö, Espoossa asuva Timo Koskinen. Hän aloittaa Taksiliiton toimitusjohtajan virassa 1. elokuuta nykyisen toimitusjohtajan Lauri Säynäjoen jäädessä eläkkeelle. Timo valittiin uuteen tehtäväänsä, koska hänellä on runsaasti kokemusta suomalaisesta henkilöliikenteestä ja vahva näkemys sen kehittämisestä tulevaisuudessa. Jyväskylästä kotoisin oleva Timo on koulutukseltaan yhteiskuntatieteiden maisteri. Nykyiseen työhönsä hän lähti aikaisemmassa työpaikassa syntyneiden yhteistyökuvioiden myötä. Timo Koskinen on aikaisemmin työskennellyt muun muassa A-vakuutuksessa. Perhe on hänelle tärkeää, hän on naimisissa ja hänellä on 2 lasta. Timo harrastaa vapaa-ajallaan muun muassa kävelyä. Aikaansaava, rehellinen ja vastuuntuntoinen ihminen on Timo Koskisen esikuva. No hei Harri. No morjes, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, entäs sulle? Kiitos, hyvä. Harri, kuule, mä tiedän, että sä oot ajellut joskus taksilla, mutta kyydissä, mutta ootko itse ollut ratin takana? Ajanut taksia? En ole koskaan ajanut taksia ja tänään kun puhutaan taksiasioita, niin siinä on monta pohdittavaa asiaa. Muun muassa se, että pitäisikö Suomessa taksikuljetukset kilpailuttaa vai ulkomailla kun ajellaan taksin kanssa, niin sitä ei aina tiedä ihan mitä se sitten maksaa. Ei tiedä ja siellä on monta eri taksia tarjolla, että siellä voi vähän miettiä sitten, että mihin kyytiin uskaltaa mennä. Niin, minkä näköinen taksinkuljettajan naama on, että uskaltaako mennä kyytiin. Mutta Suomessa on turvallista taksin käyttö kyllä. Kyllä. Mutta hintahan on aina liian kallis ainakin maksajan kannalta. Että niin, aivan. Onko se ajellut taksilla paljon? No tulee aika vähän ajeltua, että oikeastaan ainoastaan siinä tapauksessa, että jos oma auto reistailee eikä lähde liikkeelle aamulla, niin mulla ei ole oikeastaan muuta mahdollisuutta kuin tilata taksi, jos mä meinaan mennä töihin. Että Suomessa sitten taas kun ajatellaan sitä, että jos menee lentokentällekin, niin taksiautoilu tietysti poltaa paikkaansa, kun siellä ei ole oikein parkkia omalle autolle ja jos onkin, niin se maksaa hunajaa. Sekin maksaa, ja kyllä. Sitten kun ajatellaan, että jos tuosta nyt Katajanokaltakin menet taksilla, se on noin 50, airporttitaksi on 30 kyllä. Ja siihen menee noin tunnin verran aikaa. Jos sitä tuntia nyt vertaa johonkin muuhun ammattiryhmään, niin 30 tai 50 tunti, niin ei se kovin paljon ole. Ei se ole. Mennään kumipyörillä sentään eteenpäin. Niin. Taksiliitossa on Timo Koskinen sulla haastattelussa. Ihan outo mies mulle, mutta me tutustutaan sitten. Joo, kyllä. Se on ihan varmasti mielenkiintoista jutustella vähän noista asioista enemmän siellä. Niin on. Mihin päin Helsinkiä lähdetään sitten liikkeelle? No nyt Taksiliiton tiloihin ei päästy, koska siellä oli remontti menossa. Niin ajattelin sitten, että laitetaan teidät toiseen paikkaan, eli Hotel Haven tuolla Helsingissä. Keskustassa. Ihan keskustassa. En ole koskaan käynyt siellä. Se on varmaan hieno paikka. No kuulemma on erittäin kaunis paikka, että siellä on Ruotsin prinsessakin yöpynyt joskus, että ihan varmasti on hieno paikka. Mistä sä löysit tällaisen paikan meille? Kuule ihan tuolta yksi tuttu mulle sitä suositteli. Netistä pongasit yhteystiedot? Niin, yhteystiedot löysin sieltä kyllä. Aivan. En taida mennä taksilla, mutta taidaan mennä. Meillä on ihan oma auto kuvauksia varten, niin mennään omalla autolla, eli TV-kanavan autolla sitten sinne kyllä. perille. Koittakaa löytää hyvä parkkipaikka. Kyllä, lähdetään. No niin, kiva. Hei. Hotel Haven Helsingissä tarjoaa lämminhenkistä kodikkuutta, viihtyvyyttä ja korkealuokkaisia palveluja vaativimpienkin vieraiden makuun. Hotellissa on 77 yksilöllistä ja hyvin varusteltua huonetta sekä korkealuokkaiset ravintola- ja kokouspalvelut. Hotellin upeat aulatilat luovat ainutlaatuista tunnelmaa ja päivän lehdenkin voi lukea kotoisasti takkatulen äärellä. Viihtyisessä Bar Havenissa voi nauttia vaikka kupillisen lämmintä
ja istua iltaa rennosti lasillisen äärellä. Olitpa sitten liikematkalla, aikeissa shoppailla, hakea kulttuurielämyksiä, katsoa nähtävyyksiä tai nauttia pääkaupungin ilmapiiristä. Keskeisen sijaintinsa ansiosta Hotel Haven on täydellinen lähtöpiste kaikille seikkailuillesi. No hei. Mitä mies? Kiitoksia. Ei mitään ihmeitä. Kaikki hyvin? Kaikki hyvin, kyllä. Jutellaan vähän ja istutaan. Kiitos. Timo Koskinen, minkälainen mies sinä olet? Minä olen rauhallinen, keski-ikäinen, perheellinen mies pääkaupunkiseudulta. Miten olet päätynyt taksialalle töihin? Mä olen aikaisemmalla työuralla ollut 10 vuotta vakuutusyhtiössä töissä ja silloin hyvin paljon tekemisissä taksien ja taksiyrittäjien kanssa ja myöskin Suomen taksiliiton kanssa ja sieltä kautta sitten ajautunut Suomen taksiliittoon. Oletko ajanut taksia itse koskaan? Mulla on ajolupa Helsinkiin ja olen 1 vuoron Helsingissä ajanut, että kysy vaan miten taksia ajetaan Helsingissä, niin kyllä vastaus täältä löytyy. Mitä taksiliitto nykypäivänä tekee? Mihin taksiliittoa tarvitaan? Taksiliittohan on taksiyrittäjien järjestö, eli me hoidetaan yrittäjien yhteisiä asioita, joita tämmöisellä pienyrittäjävaltaisella toimialalla on hyvin paljon semmoisia, joita yksittäiset yrittäjät eivät pysty tai halua hoitaa, niin me hoidetaan näitä heidän yhteisiä asioita. Me ollaan muun muassa Suomen yrittäjien suurin toimialajärjestö. Montako jäsentä teillä on? Meillä on noin 7000 jäsentä. Noin 85% suomalaisista taksiyrittäjistä on meidän jäseniä. Kun ajatellaan taksien määrää, onko taksien määrä pääkaupunkiseudulla noussut vai laskenut vai pysynyt samassa? Taksien lukumäärä on kohtuullisesti pysynyt samana pääkaupunkiseudulla. Toki meillä silloin 2006-2007, kun oli taloudessa huippuvuodet, niin oli jonkun verran enemmän, mutta ei oleellisesti enempää autoja kuin tällä hetkellä. Tällä hetkellä meillä on tosiasiassa aavistuksen liikaa taksiautoja ja taksiyrittäjiä pääkaupunkiseudulla. Paljonko autoja on suurin piirtein? No pääkaupunkiseudulla meillä on puhutaan noin 2500 taksista. Entä maalla? Onko maalla taksiautoilu häviävä elinkeino? No ainakaan toistaiseksi onneksi ei ole sitä, eli me ollaan maaseudun viimeinen palvelumuoto. Kaupat, postit, pankit on hävinneet, mutta taksi siellä maaseudulla vielä on, mutta toki se verkko on pikkusen harventunut ja maakunnissakin niin maakuntakeskuksiin on sitten pikkusen autot lisääntynyt ja sieltä haja-asutusalueelta ne on pikkusen vähentyneet. Pärjääkö henkilö, joka ajaa taksia nykypäivänä? Saako sitten elantonsa? No kyllä ahkera ja toimelias taksiyrittäjä elantonsa saa niin kaupungissa kuin maaseudullakin. Toki se vaatii hyvin paljon työtä ja venymistä ja poikkeuksellisia työaikoja, mutta kyllä taksiyrittäjä toimeentulon vielä tänä päivänä tästä ammatista saa. Tuleeko se yksi tili kuitenkin siinä lopussa sitä aina, kun se taksi vaihdetaan, että myydään se taksi pois ja sitten saadaan sitten rahaa? Onko se vähän niin kuin ennen vanhaa? No siinä hommassa ei oikein tai tänä päivänä ainakaan huhupuheen mukaan tienata enää kukaan, kun autokauppiaskaan ei taho autokaupalla enää tienata. Eli kyllä se auto, joka on noin 3 vuotta ollut taksikäytössä, niin kyllä se alkaa olemaan vaihtoarvoltaan sen verran vaatimaton ja vähäinen. Ja sitten kun tämä autoverohuojennuskin nyt tässä 1.3. alkaen puolitettiin eduskunnan toimesta, niin kyllä siinä yrittäjätöitä joutuu paljon tekemään, että sen tienestinsä saa ja se autokauppa ei sitä tienestiä tuo. Kilometriä kertyy paljon, todella paljon. Monta 100 000 on ajettu 3 vuoden aikana. Kyllä. Mennäänkö taksimaailmassa kohti suurempia yksiköitä? Eli tarkoitan sitä, että on yritys, jonka palveluksessa on paljon eri takseja. Vai vieläkö on sellaista mies- ja taksiperiaatetta? No kyllä meillä edelleen sitä mies- ja autoperiaatetta hyvin pitkälti harjoitetaan. Toki tietysti tänä päivänä täytyy sanoa, että henkilö- ja autoperiaatetta. Eli meillä on hyvin paljon myöskin naisyrittäjiä. Yrityskoko ei kovin suuri ole, eli kyllä se on se yksi auto ja yksi yrittäjä pääsääntö. Toki meillä muutamia yrityksiä on, jossa autoja on enemmänkin, mutta niitä on hyvin vähän ja keskittyy lähinnä tähän pääkaupunkiseutuun. Onko maaseudulla helpompi saada leipänsä taksiyrittäjänä?
näin ei kyllä voi mennä sanomaan, että se helpompi olisi. Se on yhtä vaikeaa. Se on vaikeaa sekä kaupungissa että maalla ja sitten täytyy sanoa myöskin se, että se yrittäminen on pikkusen toisen tyyppistä tietysti siellä maaseudulla. Se on enemmän henkilökohtaista. Toki taksiyrittäjyys on palveluammatti ja henkilökohtainen palveluammatti kaikkialla, mutta erityisesti siellä maalla se on vielä enemmän tätä henkilökohtaisuutta ja yksilöllistä palvelua. On sairauskuljetuksia, kuljetaan vanhuksia, on koulukuljetuksia ja kaikkea tämän tyyppistä. Kyllä näitä juuri, että yhteiskunnan ostamat ajot on meille hyvin merkittävä ja maaseudulla se osuus kasvaa vielä entisestään. Mennään maalle, mennään kadulle ja kysytään, mitä mieltä ihmiset ovat taksiautoilusta. Mitä mieltä olet taksiautoilusta Suomessa? No, en juuri mitään mieltä. Aika kallista. Käytätkö itse taksia joskus silloin tällöin? Pimeätä taksia. Mikä on pimeä taksi? Kavereitten kyydillä. Mutta ihan näissä, missä on taksikyltti katolla, niin mitäs niiden kanssa? Aika harvoin tulee ajeltua niillä. Mites sinä, ootko sä koskaan ajanut taksilla? En mä meinaa, että itse olet ajanut, mutta oletko istunut kyydissä edes? No oonhan mä kyydissä istunut, mutta en mä niillä nyt hirveästi silleen ajele. No onko teidän mielestä, teillä on kuitenkin varmaan joku käsitys siitä, mitä taksiautoilu Suomessa maksaa, niin onko se liian kallista teidän mielestänne? On. Miksi? Se on vaan kallista. Onhan se tälle opiskelijalle aika kallista, että kun niissä on ne aloitusmaksutkin aika paljon, että sen takia varsinkin yöhinnat on tosi kalliita. Mitä mieltä olet taksiautoilusta Suomessa? Ihan mun mielestä käytännöllinen hommeli, että kyllä sitä ainakin tarvitaan aina silloin tällöin. Että aina mitkä olisi, niin että no eduskuntalaiset ajelisi niillä niin paljon meidän piikkiin. Että semmoinen mielipide, mutta ihan hyvä juttu. Onko taksiautoilu sun mielestä asiakkaalle niin kallista? Kaikessa saman maksaa, mutta se on nyt vähän vaihtelevaa, että sitä kumminkin tarvitaan aina silloin tällöin. Tuleeko mieleen jotain asioita, mitä taksiautoilussa voisi vielä Suomessa parantaa? On se kyllä se hinta ja se on se hinta. Et muuten se on hyvä palvelu, mutta hinta on kova. Tietenkin mä itsekin yrittäjänä, niin kaikki nousee, niin tietenkin taksiautoilija hinnat nousee, mutta jos olisi vähän edullisempaa, niin sitä käytetään enemmän. Ja luuletko, että jos hinnat laskisi, niin asiakkaitakin olisi sitten paljon enemmän, että nykyään kuitenkin aika moni joutuu miettimään, että voiko ottaa taksin? Ja kyllä mä ainakin itse käyttäisin sitä ihan varmasti enemmän, että joskus on sellaisia tilanteita, että kun pitää mennä jonnekin, niin olisi ihan kiva mennä sitten taksin kanssa tai jotain muuta vastaavaa, niin tarvitsee aina omalla autolla lähteä. Niin. Koskeeko taksiautoilijaa myös työaikalainsäädäntö? Onko se joku tietoaika, kun saa ajaa ympäri vuorokauden voi olla? Joo. Nyt täytyy erottaa kaksi asiaa, työaikalainsäädäntö ja sitten ajo- ja lepoaikalainsäädäntö. Ja ajo- ja lepoaikalainsäädäntöhän koskee ihan kaikkia, on sitten yrittäjä tai palkattu kuljettaja, että siinä mielessä taksin ajamista ei voi kukaan tehdä ympäri vuorokauden eikä päivästä toiseen. Eli sillä puolella on ihan tarkat säännökset niin taksipuolella kuin sitten tietysti myöskin kuorma-auto- ja linja-autopuolella, eli se on ihan samanlainen. Sinällänsä yrittäjähän ei työaikalainsäädäntö suoranaisesti koske, eli sinällänsä työtä yrittäjä voi tehdä, mutta ei tietystikään sitä ajotyötä, eli tuolla liikenteessä ei voi aina ja kaikkina vuorokauden aikoina sitten se sama kuljettaja olla. Auto silti liikkuu, kuljettaja vaan vaihtuu. Minkälainen on taksin kuljettajan painajainen? Onko se semmoinen ihminen, joka tulee ravintolan edestä ja sitten sammuu autoa ja ehkä tahrii autoa ja eikä ole rahaa? Mikä se on? No joo, tietysti kun asiakaspalveluammatissa ollaan, niin asiakkaat eivät ole painajaisia, ei missään eikä koskaan eikä kukaan noin lähtökohtaisesti. Toki tietysti semmoisia hankalampia tapauksia aina silloin tällöin on, ja jos ajatellaan, että asiakas sotkee auton ja asiakkaalla ei ole rahaa ja asiakas ei oikein edes tiedä, mihinkä on menossa, niin toki ne on haastavampia asiakaspalvelutilanteita. Mitä silloin tehdään? No kyllä niihin aina
palvelualan ammattilainen jonkun ratkaisun löytää ja pystyy hoitamaan sen asian sitten tavalla tai toisella. Ja ketään hän ei tietysti ulos pakkaseen eikä tietysti kesäyöhönkään välttämättä jätetä hortoilemaan, että kyllä ne kaikki tavalla tai toisella turvaan hoidetaan. Se, että onko se sitten oma koti tai joku muu paikka, niin se on eri asia. Mutta voiko taksinkuljettaja kieltäytyä ottamasta asiakasta kyytiin? No tietyt kriteerit siihen on, että voi. Pääsääntöhän on, että ei kieltäydytä, mutta tietysti asiakas, jolla ei ole maksukykyä, niin eihän sitä tarvitse hoitaa, eli velaksi ei tarvitse ajaa. Ja sitten toinen on tietysti se, että jos siinä on epäilystä siitä, että se haittaa vakavasti kuljettajan omaa turvallisuutta, niin ei tietysti niitäkään. Ja sitten tietysti myöskin hyvin harvinainen tapaus, että joku asiakas haluaisi lähteä hyvin kauas ja kyseisen kuljettajan tämä äsken mainittu ajo- ja lepoaikalainsäädännön mukainen työaika on tulossa täyteen, niin eihän siinäkään ole mitään järkeä, että jos asiakas Rovaniemelle haluaa ja Tampereella kuljettaja sanoo, että nyt se loppui tähän, kun ajoaika tuli täyteen. Että siinä ne oikeastaan on, mutta ne on hyvin, hyvin harvinaisia tapauksia, että ylipäätään kuljetuksesta kuljettajan toimesta kieltäydyttäisiin. Entäs sitten, kun taksiin hyppää mies ja nainen ja heillä on salaisuuksia, onko vaitiolovelvollisuus myöskin olemassa? On joo, ja se lähtee ihan suoraan jo taksiliikennelaista se vaitiolovelvollisuus, mutta sehän on itsestäänselvyys myöskin asiakaspalveluammatissa, vaikkei sitä siellä laissa lukiskaan. Entäs sitten, kun ajatellaan, varsinkin maalla kilpailutetaan vaikka koulukuljetukset, niin aiheuttaako tämä kilpailutus sen, että mennään liian tiukille, tarjotaan palvelua ja sitten ei jää juuri mitään, niin vaikuttaako se sitten palvelutasoon ja kaikkeen muuhun myöskin? Kyllähän tietysti kilpailuttamisessa yksi vaaramomentti on siinä, että yrittäjä, joka tarjouksen tekee, niin ei ymmärrä sitä omaa kustannusrakennettaan, jolloin saattaa tehdä sitten liian halvan tarjouksen, joka saattaa johtaa sitten taloudellisiin ongelmiin, mutta että kilpailuttaminen sinällänsä ei ole ongelma. Se, että meillä on jonkun verran alueita ja paikkoja, jossa kilpailuttamisen osaaminen sitten hankintapuolella, pienissä hankintaorganisaatioissa, pienissä esimerkiksi kunnan organisaatioissa on pikkusen vaatimatonta, niin silloin ne kilpailuttamisasiakirjat johtaa sitten ongelmiin, että ei oikein tiedetä, että mihinkä ollaan sitoutumassa ja silloin siitä syntyy yleensä niitä ongelmia. Käy sitten hassusti. Miten sinä, Timo, kehittäisit Suomessa taksialaa? No, taksialahan on Suomessa hyvin perinteinen toimiala. Suomessa on taksia ajettu yli 100 vuotta ja meillä on hyvin hevosella aloitettu. No sitä ennen sitten jo hevosellakin, mutta että autollakin ajettu jo yli 100 vuotta ja meillä on hyvin pitkät perinteet, hyvin pitkät asiakaspalvelun perinteet ja kyllä me tätä asiakaspalvelua kehitetään koko ajan autojen tehokkaampaa käyttöä, kuljettajien tehokkaampaa käyttöä, sitä, että asiakas saisi entistä helpommin sen taksin käyttöönsä ja saisi sen palvelun mahdollisimman sujuvasti aina siellä, missä sitä tarvitseekin. Ja sen takia me ollaankin oikein ylpeitä siitä, että me ollaan tämän koko maan kattavan verkon myötä tämä viimeinen koko maan palvelumuoto. Ja mitä mieltä ihmiset ovat? Pian se kuullaan, mennään heiltä kysymään. Mitä mieltä olette taksiautoilusta Suomessa? Vajaan 10 vuoden kokemuksella tämmöisellä pienellä paikkakunnalla kuin Lohja, niin no yleisesti ottaen ihan ok työtä. Eli olette itse ajaneet taksia? Siis mä ajan taksia niin sanottuna renkinä, niin toukokuulla tulee 9 vuotta, kun leipätyönä olen tätä hommaa tehnyt. Niin ihan tyytyväinen ollut. Onko taksiautoilu mielestänne asiakkaalle kallista? Mun pitää varmaan tuohon sanoa, että ei missään nimessä. Mutta joo, ollakseni ihan rehellinen. Onhan se, jos julkisiin kulkuneuvoihin vertaa, niin kallistahan se on.
mutta kaikki on niin suhteellista. Mitä on sitten asioita, joita taksiautoilussa pitäisi vielä parantaa? Mitä pitäisi parantaa? Ei nyt äkkiä tuu. Onko turvallisuudessa kenties jotain? Ei ole. Ei ole minkäänlaisia vaikeuksia ollut koskaan. Edes läheltä piti tilanteita näiden vajaan 9 vuoden aikana. Ehkä joku pääkaupunkiseutu on toinen juttu joskus, mutta tämmöisellä pikkukylällä en mä ole koskaan kokenut olevani uhattuna missään määrin. Siinä ei varmasti mitään parannettavaa. Ei mulle tunne mieleen ihan nopeasti mitään. No, Enemmän kyyttejä. Ne on pikemminkin viime aikoina vähentynyt taksikyytien määrät. Niitä saisi olla enemmän, mutta niihin on vaikea vaikuttaa. Onko taksin kuljettaminen vaarallista puuhaa? Tuleeko vaaratilanteita? No, taksinkuljettamisen suurin vaara on liikenneturvallisuus ilman muuta, eli liikenteessä sattuu vahinkoja ja tapahtumia, ja kun siellä henkilöautolla ollaan mukana siinä liikenteessä, niin se on eittämättä se suurin vaara ilman muuta. Silti on kamera sisällä ja kaikkea muuta turvallisuutta, varsinkin isoissa kaupungeissa. Kyllä. Se on sitten se toinen puoli, on tämä asiakkaiden taholta tuleva turvallisuusuhka, joka valitettavasti tässä maassa lisääntyy kaikilla eri toimialoilla, mutta tähän liikenneturvallisuuteen verrattuna se on onneksi selkeästi pienempi ongelma. Toki se jossakin määrin on ongelma ja aina silloin tällöin taksinkuljettajia uhataan väkivallalla ja ajoittain myöskin sitten he jää tämän väkivallan kohteeksi. Ja ne on aina erittäin ikäviä ja epämiellyttäviä onneksi tapahtumia. aika harvoin. Ne on onneksi harvinaisia, mutta tietysti se, että yksittäistapauksena se on alan kannalta harvinainen, mutta yksilön kannalta saattaa olla kovinkin traaginen tapahtuma. Miksi Suomessa taksilla matkustaminen on kallista? Kaikki sanoo, että se on kallista. Onko se kallista? Onko se kallista? Se on tietysti mihin sitä verrataan, mutta jos ajatellaan esimerkiksi Ruotsia, jossa on täysin vapaa alalle tulo, siellä taksin käyttäminen on suhteessa vielä arvokkaampaa kuin Suomessa. Eli ikään kuin se, että autojen määrää lisäämällä saataisiin hintoja alemmaksi, niin se ei valitettavasti toimi ihan tällä lailla. Suomessahan tämmöisellä toimialalla niin kuin taksi, joka on työvoimavaltainen toimiala, missä sen työntekijän osuus on merkittävä, niin meillähän kustannuksista suurin osa syntyy työvoimakustannuksista, palkasta ja palkkaan liittyvistä sivukustannuksista. Ja Suomessahan tunnetusti nämä sivukustannukset on kohtuullisen suuret ja sen takia tietysti sitten tämä kokonaiskustannus siinä mielessä nousee kohtuullisen korkeaksi. Mutta minä sanoisin, että ei se taksi kovin kallis ole, jos ajatellaan taksin tuntihintaa, joka on pikkusen yli 40 €, jos kotiin tilaa putkimiehen tai pesukoneen korjaajan, niin ensinnäkin maisemat ei vaihdu. Niin, maisemat ei vaihdu ja heidän kilometrihintansa, kun he tulee paikalle, niin on jo suurempia kuin taksin ja heidän tuntihinnat on merkittävästi suurempia ja sen lisäksi he velottaa täysistä tunneista, kun me velotetaan vain minuuteista. Pitäisikö taksien määrää kuitenkin lisätä? Miten se määräytyy? Montako taksia jollakin alueella on? Onko se joku taulukko vai millä tapaa? Se perustuu ihan lainsäädäntöön ja tätä asiaa sitten arvioi aina elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskukset, eli vanhat lääninhallitukset, ja he määrittelevät sitten tämän kuntakohtaisen kiintiön joka vuosi, missä on sitten se autojen lukumäärä tarkalla tasolla, että kuinka monta lupaa kullakin alueella on. Ja se taas perustuu sitten kyseisen alueen elinkeinorakenteeseen, matkailuun ja hoitolaitoksiin, tämän tyyppisiin kysymyksiin. Eikö se ole monopoli kuitenkin? No jos on 10 000 yrittäjää tässä maassa, niin voiko sanoa, että heistä yksikään olisi... Istut taksiin tai taksiin? No hintahan on määritelty, että mikä on se maksimihinta ja se perustuu tietysti tähän ajatukseen, että kun on määrälliset kiintiöt ja on sitten hinta, mutta taksilupahan ei ole pelkästään lupa harjoittaa liikennettä, vaan se on myöskin velvoite, eli taksiyrittäjien pitää pystyä tarjoamaan se palvelu koko maassa
ympäri vuoden jokaisena päivänä. Eli taksiyrittäjäkään ei voi miettiä, että koska hänen kannattaa olla töissä, koska tämä velvoite kattaa koko maan tosiaankin ja kaikki päivän ajat ja kaikki vuoden ajat. Itse kyllä arvostan suomalaisia takseja, tietää tarkalleen mitä se maksaa ja mittari on päällä ja vähän niin kuin kun mennään johonkin eksoottisempaan maahan, niin se voi olla ihan mitä tahansa. Näin juuri ja kyllä asiakkaat arvostaa suomalaista taksia. Erityisesti ne asiakkaat, jotka käyttää paljon taksia myös muualla kuin Suomessa, niin heiltä tuleva palaute on poikkeuksetta se, että suomalainen taksi on kyllä sen verran korkealaatuinen, että sitä taksipalvelua ei kannata tuhota tästä maasta. Ja ihan lopuksi tähän taksiautoiluun liittymättä, mikä on sinun tulevaisuuden haaveesi, entä pelkosi? No, täytyy sanoa, että kun nyt tässä juuri Taksiliiton hallitus on minut nimittänyt kesän lopusta alkaen Suomen Taksiliiton toimitusjohtajaksi, niin kyllähän ne suurimmat sekä haaveet että uhat on tänä päivänä mielessä tähän taksialaan liittyviä. Ja kyllä mä haluaisin olla kehittämässä suomalaista taksiliikennettä entistä paremmaksi ja entistä paremmin asiakkaita palvelevaksi jatkossakin. Ja uskon, että siihen pystytäänkin. Entä se pelko? No ei tässä nyt kovin suuria pelkoja sinällänsä ole niin. Tietysti eikä sekään nyt, ei kai sitä kannata ennakolta pelätä asioita, joista ei tiedä mitä on tulossa. Muutenhan tässä saisi olla pelkäämässä yhtä sun toista. Hyvä asenne. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Taas sä hymyilet. Kyllä. No, kerroppas taksiautoilusta jotain. Taksiautoilu on Suomessa kyllä hyvin järjestettyä. Ihmiset saavat taksin, kun he haluavat. Ja sitten kyllä. Väestöpohjan mukaan se menee myöskin, että kuinka paljon takseja on. Hyvä ammatti, koita. Harri, nyt täytyy sanoa, että ensi viikolla on aika vaikea aihe, eli puhutaan naisten ympärileikkauksesta. Mitäs tostakin uskallat kysyä ja osaat kysyä näin miehenä? Sulla on nyt aikaa valmistella kysymyksiä. Oot sä aiheen keksin. Tästä keskustellaan vielä. Niin, kyllä. Että aika hankala aihe ja mä luulen, että oma mielipideen esille tuominen voi olla huono idea. En mä taida. Täytyy tehdä hyviä kysymyksiä ja miettiä niitä tarkoinen kieli keskellä suuta. Kyllä. Vaikea on aihe, mutta mielenkiintoinen. Varmaan katselijat haluavat tietää aiheesta enemmän. Tämä on ollut sellainen tabu suomalaisessa yhteiskunnassa, että asiasta ei ehkä ole niin suoraan uskallettu puhua, kun tällä kertaa yritän ainakin haastattelun kautta saada mielipiteitä. Kyllä, ja Ihmisoikeusliittoon mennään ja Saido Muhammad, siellä hän on asiantuntijana vastailemassa. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Alfa TV, palautetta kiitos saa lähettää